Täällä ollaan Oulun Energia-areenalla. Kärpät vastaa HPK-ottelu on toisella erätaavolla. Saadaan Kärppien U12-joukkueesta haastatteluun. Keskellä meillä on tässä Perttu Lipponen, oikealla Eetu Suikki ja vasemmalla Eetu Koivisto. Ei vaan Miska Koivisto. Miska Koivisto, no niin. Aloitetaan Miska Koivistosta. Mitä äijä? Ei mitään. Mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä kuuluu. Entä Pertulle? Ihan hyvä. Ihan hyvä. Entä Eetulle? Ihan hyvä. Ihan hyvä kuuluu sinnekin. Jätkät on katsomassa peliä täällä. Onko ihan vakio hommaa, että käyttää peliä kattoo? Joo. Mistä, pojat, samalla kun mä näppään tuohon, niin saahan teet kaikki yhtä aikaa, kolme tuohon, niin mistä teillä aikona on lähtenyt jääkiekkoinnostus? Aloitetaan sieltä vaikka vasemmalta. Miskasta. Ei tiedä oikein, mistä on lähtenyt. Ei. Entä Perttu? Isä on laittanut luistelemaan. Isä on laittanut luistelemaan? Niin. Onko Eetulla mikään tarina? Varmaan sama. Sama homma. Iskä laittoi luistelemaan. Joo. Joo, kyllä. Tuleeko paljon käytyä täällä Raksilassa kattoon pelejä? Joo. Ainako mahdollista? Joo. Mä vastahaastattelin teidän joukkueen pelaajaa Akseli Pitkästä. Joo. Meillä on teidän joukkueessa, niin minkälainen porukka on tämä Kärppien U12 joukkue? Aloitetaan vaikka Eetusta. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Onko Perttu Savola linjoilla? Joo. Entä Miska? Joo. Kyllä. Ketkä jätkien suosikki pelaajat? Kuka suosikki jääkiekkoilija? Aho. Sebastian Aho. Mahtavaa. Kopo on Partavekellä samaa. Entä sulla? Varmaan Aho. Aho, hienoa. Kopo, kuka sulla? Topi Niemelä. Topi Niemelä, sama kuin Partavekellä. Me fanita Topi Niemelä myös. Onko teillä muita harrastuksia jätkätkö jääkiekko? Sähly. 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 On kaikilla sähly. Joo. Ja pelataan samassa joukkueessa? Joo. Mikä joukkue on? OFPC. No kumpi tällä hetkellä, Eetu, vaikka sulla, niin kumpi on? Onko ne niinku tasa-alaneja, että sähly ja jääkiekko vai? Joo. Molemmat yhtä mukavia vai? Onko kumpi? Jääkiekko on ehkä vähän. Jääkiekko ykkönen. Entä Pertulla? Jääkiekko. Jääkiekko ykkönen. Miten siellä? Yhtä hyviä. Yhtä hyviä molemmat. Mikä sun vahvuus on, Miska, jääkiekkoilijana? Mä en tiedä. Sanopa jotkut. Syöttö, hienoa. Kopot heti siihen. Mikä Pertulla vahvuus? Varmaan luistelu. Luistelu? Entä siellä? Mullakin varmaan luistelu. Luistelu, hienoa jätkät. Ne on semmosia taitoja, mitä jääkiekossa tarvii. Ja sählyssä myös jalka pitää liikkua ja pallo liikkua. Kiitos haastattelusta, mutta ennen kuin päästetään tietiin, aloitetaan oikealta Eetusta. Saat laittaa jollekin terveisiä. Kelle haluat laittaa? Äitille ja isille ja kaverille. Äitille, isille ja kaverille. Entä Perttu? Vanhemmille. Vanhemmille ja vasemmalta? Vanhemmille ja kavereille. Vanhemmille ja kavereille. Otetaanpa jätkät loppuun vielä 300 huuto. Se teidän joukkueen huuto, missä te pelaatte. Mä laksin kolmeen, niin annatte niin paljon kaipua, kun tänne hallin käytävälle mahtuu. Lähteekö? 1, 2, 3. Kärpät! Vielä luipaa. YKK! Kärpät! Ja kerran vielä YKK! Kärpät! Hyvä, kiitos.